Terveys vaan, me ollaan Huukkaajat ja tänään me ollaan treenaamassa Porissa. Haluatteko te kertoa vähän teidän toiminnasta? Joo, tervehdys vaan, mä olen Roope ja Porista ja ollaan kaverin kanssa tässä rakastuttu täysillä käden vääntöön ja tänne nyt ollaan seuraa perustamassa ja toivottavasti saadaan paljon väkeä. Oletteko te miten kauan vääntänyt? Puolisen vuotta, voisiko sanoa näin. Pari kuukautta, nyt ihan alkutekijässä ollaan vielä. Ja mistä sitä into on lähtenyt, että perustaa sitä Porin kädenvääntöseuraa ja mistä kädenvääntöinnostus lähtenyt? No se on lähtenyt Ottava High Hookersin Devon Larratista ja hänen seuraamisestaan ja sitä kautta lajiin rakastunut. Niin sieltä se on tänne sitten saapunut. Ja teitä on paljon täällä treenaamassa? No 3 vakituista ja sitten on satunnaisia kävijöitä, ystäviä, ketkä on käynyt vähän antamassa erilaisia käsiä ja kokeillut vähän. Ja lisää saisi tulla. Lisää saa tulla kyllä. Mitenkäs jos joku nyt innostuu tuolta kameran toiselta puolelta tästä teidän toiminnasta, niin mitä kautta teihin voi ottaa yhteyttä? No sähköpostilla nyt alustavasti, että seura perustetaan luultavammin kesän aikana, eli siihen asti rolfriidatauku.com ja sieltä pääsee. Tänne pääsee taistelemaan. Kyllä. Mukava tuntuu pöytään. Mä voin antaa numero, jos on tilanne. Se on oikea pöytä, kun siinä on hyvä, kun sen saa purettua, niin saa olla mukaan sitten. Kyllä. Me heti kun seura tulee, niin tilataan seuraväreillä sit omat. Mä itse asiassa just kattelin, että mistä niitä voi tilata. Joo. Tarvii just liitolta varmaan kysyä, että mistä liitto tilaa niitä pöytiä. Sieltä puolesta nyt. Se on se sama osoite. Joo. Meilläkin se osoite. Me yritetään huutaa nyt Facebookista se pöytä, mutta jos emme sitä saa, niin sitten me tilataan puolesta. Joo. Ja sitten me otetaan Hukka ja Loka siihen. Joo. Ei mitään. No hyvin tää vedettiin. No ihan. Kyllä siellä voi. Mikä painoinen sä olet? No siis. Tää väännät 70 siis jos on. Joo, mutta elopaino on sellainen 73. Joo. Mitä sulla painaa? Mä kävin nyt vaakaan 69. Joo. Vaatteetpää. Joo. Oh. Mä painan sen verran. Mä kävelen jossain aamun painoilla tai 85. Sitten mä voin nousta lähemmäs 90 iltaan kohden. Joo. Mut niinku. Tää syö kyllä liikaa. Joo. Joo. Mä luulen, että 80 on semmonen, että mä saan aika nopeaa. Joo. Niin. Heti kun mä hellitän vääntämistä päästä, niin mulla tulee siis niin jäätävä särky tänne. Kasperilla ihan saman tien, eikö ole? Joo. Mä luulen, että se johtuu tästä luusta, mikä tässä on. Joo. Tää Raikko tehdä Raiserista, niin siitä on tullut, koska se väänsi se kaveri silloin oikean käden. Niin, mä luulen, että se oli tommonen asento, mikä pisti. Mulla on ihan pikkasen oikein kipeänä. Joo. Tuli murinasta silloin kerran ja No. se lähti yhdessä kohtaa, mutta se tuli viikolla takas. Mä vedän meidän koululla sellaista kädenvääntökerhoa, niin siellä se tuli vähän. Ei ranne. Ei se silloin kannata. Joo, ei. Se oli varmasti. Kasperilla tuleekin Vantossa. Huomenna tuut Vantaan, sitten meillä on sunnuntaina rehellinen. Kyllä.
aika vahvan tuntemus kasvaa. Oikein semmoinen, huomaa, että olet saanut kyllä lajivoimaa. Olette kyllä jotain oikeita liikkeitä. Täytyy katsoa vähän vanhempaa. Joo. Haluatko sä tulla vanteen? Voi. Tää pöytä valattu. Se on tuntunut koulussa. Joo, mutta mulla tuli ihan sama mieleen, että Tämmönen syntymälahja niin kuin mullakin, niin iso tähän koulusta. Kädellä vähän tähän paljon vähempiä kädellä. No, kroppaa vaan mukaan. On mun jalat nyt yhtään siinä päikässä pitää. ehkä mä niinku nyt toi kengän kärki voisi ottaa siihen jalkaan. Se on sellaista, että tulee helposti eteen, jos se. Kääntyy heti tuo oikein jalka niin ulospäin. Joo. Eikä silläkään väliä. Jos sä pystyy vääntämään hyvin, ei se väliä miten päin ne on, jos vaan ne toimii. Niin sitä mikä sä niin aika vahva kulma. Toinen vielä. Joo. Kiitos. On vasen parempi. Voi. No se vähän vaihtelee. Sisälistä oikein alkaa sinne eteenpäin, vaan vähän siihen kylki siihen. Tai niinku syväksi pöydän alle. Nyt on. Niin. Tuli Ja tää paine. Ehkä tuo käsi voisi niinku, tavallaan kun sä kaadut, niin menee enemmän tänne pöydän alle vielä. Nyt se jää vähän tuohon eteen ehkä. Ja sit sä et pääse painamaan sitä, niin jos se jää tähän, niin se jää tällä. Jos se on täällä, niin se pääsee mun kaaduun tänne pöydän alle ja sivuun. No niin. Se oli ihan erilainen ilme sun naamassa. Joo. On heti parempi. Millaisia niin sä oot siinä, kun sä väännät, jos sä oot tommosessa asennossa? Mä mietin sitä, että jos sä oot kauhean pystys tässä, ja mä huomasin siellä kisoissa itse, kun mä olin täällä tällainen, niin mä olin ihan yläotteessa, mutta mä en päässyt myöskään ylös. Niin tästä on tosi vaikea päästä ylös, niin sitten, että jos mä tulin täältä, niin mä pääsen paljon paremmin ylös. Joo. Niin kuin, että jos mä oon enemmän niin poikittaa ja samalla mä saan tuottaa täältä tosi paljon enemmän backpressureakin sit taas, kun mä lähden tästä asennosta starttiin. Joo. Mä oon enemmän, vai mitä mieltä sä oot? Koska sen mä huomasin niin tosi paljon, kun sit ne pyysi niin omalla tavallaan laittaa hartioita, niin sit ne niin teki backpressureja toi vähän tavalta. Joo. Et mä ainakin sillä lailla, mikä se oli se, mikä puheenjohtaja nyt se hallituksessa on?
Koskisen Jussi. Niin se kävi mulla vähän neuvomassa kanssa siinä, että enemmänkin kylki niinku. Joo. Joka mäkin, jos mä oikein niin lähtisin vääntämään, niin joku tämmönen se olisi se mun lähtöasento tästä. Joo. En mä tiedä, mä ehkä ite rangasta enemmän taittaisin siitä. Joo. Aika lailla nuo jalat on pelkästään, sä niinku jaloilla kippaat alaspäin, mutta... Joo, vähän. Mä voin tänne vääntää tästä yhden kerran, mä näytän. Ja sä oot aika tiivis koko ajan. Joo. Matka. Joo. Ja ehkä mä se vasenta jalkaa laittaisin vasemmalle päin. Nyt huomas selkeästi, että ne jäi niinku tielle ne jalat. Joo. Niitä ei voi olla jääni tästä kehittyy niin, että ne on jonkin oikein ne jala-asentot kuulee. Porukka alkaa matkimaan, että tolleen kun ne piti olla. Joo, ei sitä tiedä. Kyllä ne on ihmeellisessä asennossa toisella välillä ollut. Että... Tässä mä sinulla, kun lähes kääntämään, mä tätä rannetta kääntäisin vähän enemmän, joko tänne tai tänne, se on aika suorassa. Sitten niin tänne, jompaa kumpaa, joko näin tai sitten näin. Eli tonne näin. Niin, jompaa kumpaa, koska se on mulla aika helppo, kun se on suorassa. Joo. Että jos mä käännän tuonne hukkiin, niin mä käännäisin niin tästä. Teekö sä sen niinku supination vai teekö sä sen niinku kupilla? Kupilla enemmän. Joo. Mulla ei niinku täällä niinku sellaista voimaa, että niinku tästä, se on niinku helpommin mun mielestä tästä. Tuolla ei ole voimaa niinku lainkaan. Tosta lähtee tollain. Se jotenkin se jää vähän kädelle, että jos väännästä mä kopioin vähän sitä, mä kopioin. Jos mä vääntäisin esimerkiksi tonne, niin mä tänne niin kääntäisin niin kuin näin. Niin kuin tänne. Ja sit mä painasin tätä jo alaspäin tänne tyyliin. Eli tästä niin vaikka näin. Silloin just. Ja saat ranteen voimaa hyödyntää. No. Tuossa kokeilee, että sä oot välissä tässä paljon. Sitten käännä sitä rannetta. Sä unohdit kääntää ranteen sen unohtaa. Mulla on vaan siis kryptoniittia tuohon jänniin, niin. Kun mulla on väännetty niin paljon, niin mä tiedän heti omalla tavallaan, että se mitä mä teen sekaisin, mä vähän vedän ja käännän. Niin. Joo. Mut juu, kyllä se voimat mennyt jo. Ei tainnut vielä. Ja sit se varmaan kato, kun sä aina vähän vastaan, kun se ei mene sinne helposti, niin sä painat muittenkin kanssa sillä, että sä jätät sen vähän suoraksi. Joo. Niin koita vaan kääntää sitä, koska tää on toiselle paljon. Joo. Kokeillaan, kun sun pitää vielä vanttuisi. Joo, ei, kyllä mä. Sä jaksat. Kyllä. Koko päivä. No, ei mä koko päivää, mutta meillä on kyllä semmonenkin vääntäjä seurassa, että jaksaa koko päivän. Lindström on semmonen, se vääntäisi vaikka 5 tuntia ihan helposti. Mä ehkä tuon kyynärpäätä laittaisin niin tuonne etukulmaan. Se on vähän miettimyskysymys, mutta... Sieltä saa tilaa, joo. Tuli hyvä korjaa. Se voi. Millainen sulla, kun sä lähdet
toprollaamaan, niin lyöksä sä omalla tavallaan painoa kauheasti kyynärpäällä siinä vaiheessa? Mä en tiedä, kun mä en oikein toprollaa. Okei. Mutta jos mä lähtisin, niin kyllä mä tänne niinku... Joo. Et sä lyöt niinku, mä huomaan heti, jos mä mä lähden toprollaan, niin mun kyynärpää oikeesti niinku painautuu ja mä vähän väännän sen kyynärpään kautta. Joo, kyllä. Kyllä siihen tulee jo. Joo. Kyllä siihen tulee. Niin tällä rannekulmalla mä Joo, ei mitään, mä pääsen pois mitenkään. Et jos mä pääsen yhtään tän puolelle, niin sulla on se kulma, mutta tää on mun liian heikko, tää vie olkapäällä prässiin, et en mä pysty mitään. Ja mä vedän heti sitä vähän tänne päin. Joo. Niin, et mä pääs taaksekaan. Niin. Joo. Naiset tulee niin käy. Yes. Ne kuvisi. Joo. Se kai sä siinä toprolli sinne Joo. sain. Joo. Kyllä se on niinku luontaisempi kuin Joo, tuo ainakin. joo. Tietysti se voi kehittyä matkamaan. Kyllä ja hyvä on kehittääkin kun joku lyö sen niin äkkiä. Mutta se mikä on luontaisesti tuntuu hyvältä, että se on se vääntötunto. Jos se oikein vääntötunto. Mutta sitten täytyy niinku sen takia vääntää, kun joku lyö sen niin nopeasti hukkiin. Mutta hukissakin tarvitaan paljon näitä samoja kuin toprollia. Hyvin paljon samaa. Kyllä mä melkein, jos sanon tästä tärkein lihaskkyllä sitä pronaatio. Sillä hyökätään ja sillä pystyy puolustamaan. Mitäs sit taas niinku... Kyllä Raiserikin tarvitsee. Raiseri, niin omalla tavallaan, mitä mä en oo opiskellut, niin knuckles up on se omalla tavallaan aina, että sä saat korkeampaa hyökätetä sunkin puolestakin tietysti siihen. Ja sitten niin kuin tätä. Jos tää pettää, niin tulee tää. Joo. Se suojaa. Kyllä vääntäjät paljon sitä Raiseriakin tekee. Niin. Tää Turun kovatkin vääntäjät, niin kuin Sirkkilä ja Österman, niin kai ne on tosi paljon tuolla Raiseria ja Pronaatti. Ja kuppivoimainen eläin. Siinä on 3 mitään. Meillä tulee, mä tilaan nyt tuolta Arpetista, niin tai miksi sit tilaakaan siellä, ne oli ainakin jotain, mikä tuli ensimmäiseksi vastaan, niin siellä oli just kuppilaitteet. Joo! Siellä oli ihan maa jotain vauvälikäisiä. Kyynärpää virheellisesti voitanut, sen ei se. Sitä aina itse jotenkin ajattelee, että se ei ole yhtä arvokas se, mutta kyllä se on ihan yhtä arvokas se, koska niitä kyynärpäävirheitä tehdään silloin yleensä, kun alkaa olla häviöllä. Joo, huomasin se itse asiassa. Että harvoin niitä silloin, kun on vähän siellä voittokulmassa, aika harvoin siellä tekee. Että se monesti on niinku, se täytyisi osata vaan arvostaa sitä, vaikka se tulee kyynärpäävirheellä se voitto. Niin. Mutta vähän jokaisella on semmoinen, että se on vähän varmaan meidän suomalaistenkin, että jotenkin täytyisi reilusti saada vääntämällä voitettua. Että jotenkin musta tuntuu, että maailmalla niillä on ihan sama, kun niinhän se on, että sä voitat sen silloin sen matsin ja se... Mutta itselläkin on semmoinen vähän, että jos kyynärpäävirheellä saa, niin vähän niin kuin saisi sen lahjana sen voiton, vaikka ei se ole sitä. Se toinen voi tehdä sen takia se kyynärpäävirhe, että se ei enää pysty mitään, se yrittää, että pääset vielä uudestaan yrittämään. Yksi kysymys mulla olisi semmoinen, mä en saanut siihen, että mä sain siihen Koskiselta jonkunnäköisen vastauksen, mutta mäkin menin krippaamaan muut tyyppiä, niin kuin muutamaa kaveria. Mulla ei ollut mitään otetta. Joo. Ei niinku mitään, ne piti itses niinku kauhean niinku paine oli koko ajan. Joo. Ja mä niinku omalla tavallaan, että
kannattaako mulla vastaamati siihen paineeseen ja voiko mä sanoa, että on niinku iso loudi? Onko se niinku sallittua, että siinä on täys loudi siinä vaiheessa, kun gripataan? No se on... Koska jos mä mietin jotain nopeat kaveria, esimerkiksi sua, niin sehän on sulla aika huono, jos toinen saa painaa koko ajan täysin. Joo. Se on vähän sellainen veteen piirtyvyys. Vääntää ei saisi ennen lähtöä, mutta painetta vähän niin kuin saa ottaa. Siihen ei oikein ole. No. Ja millain mä pääsisin semmoisesta tilanteesta pois, kun me gripataan. Ja meillä on niinku grippi ja mulla on omalla tavallaan mulla on semmoinen tunne, että mulla ei ole mitään otetta. Että se koko ajan tekee niinku, että se vähän kääntää ja mulla ei ole niinku mitään. Ja sit tuomari ei niinku omalla tavallaan reagoi siihen mitenkään. Millain mä pääsisin pois siitä tilanteesta, jos mä rupean nostaa kyynärpäät, se antaa mulle varoitusta. Joo. Niin mikä siinä on? Käännä rannen näin. Joo. Niin se taputtaa rannetta ja sitten kun se saa suoraksi ranteen, sitten voit kääntää olkapäälinjaa väärin, niin kuin muka vahingossa vähän. Tai me teet joku semmoset, että se joutuu korjaan, niin sitten se laittaa tuomariotteelle. Joo. Okei. Mutta yleinen on ranne ja sillä lailla laitat rannetta, että mä tehdään tämmöinen demonstraatio. Mä putsaan vähän minulle taas verta tuolla. Yes. Joo, tällainen ei parane. Jos mä esimerkiksi haluan tuomariottelua, otan sen oikein hyvää otetta. Mä kuvitellaan, että mä en saisi tästä hyvää otetta. Jos et saa otetta, niin tästä tulee virhe, maailmalla varsinkin. Mutta sitten, jos mä teen näin, niin ne tajuaa sen. Mutta sitten kääntää niinku vähän. Hakee otetta ja kääntää vähän, se taputtelee ja sitten heti kun se saa sen suoraan, taas ottaa otetta kääntää sitä vähän, niin se aika äkkiä kyllästyy ja se sanoo, että tuomari. Joo. Oletteko te tuomaroittanukaan vielä? Tiedättekö se, miten se toimii? Mikä tuomari tietääkö näistä? Nähtiin siellä kisoissa, kun siinä alussa kerrottiin noin, koska tulee ja millä tulee. Joo. Itse se enempää on nähnyt niin kuin. Joo. No tuomari se on puoli minuuttia kohta minuutti. Kun ei vääntää, että saa otetta, niin sitten se menee tuomariotteelle ja tuomariottehan menee käytännössä niin, että sä kisailit. Joo, mulla tuli yksi ja sitten yhden mä menin strappiin ja se oli mulla ihan käsittämätön kokemus. Tuomariotteessa on sellainen, siihen täytyy olla nopea. Tuomariotteessa on sellainen, että kun tuomari laittaa tällaisen, sanoo peukalot alas, sitten se laittaa mun, näin. Sitten se laittaa Kasperin sormet. Ja tästä se lähtee tosi nopeasti, koska tässä on kaikki oikein. Ranteet on suorassa, niitä ei saa liikuttaa. Ja ote on, niin se heti melkein lähtee. Siinä täytyy olla tosi valmis lähteä. Se on sellainen monesti, mikä mulle kävi alussa. Mä olin ihan unessa, kun se toveri, mä että vittu se meni. Niin aina, kyllä ne joskus katsoo vielä niitä. Joskus katsoo, mutta välillä lähetetään tosi nopeasti. Ja pitkä kisa ja vähän väsynyt ja kyllästynyt siihen koko aikaiseen tappeluun siihen. Sitten heti kun on, niin lähdetään vain sitten. Mä oon joskus tehnyt sitä, jos kannattaa oikein tuolla takapainottaa. Mä oon työntänyt sen itse. Mä en yleensä testa, mutta mä oikein toinen jotenkin ärsyttävästi ottaa sitä paljon. Lähti aina sen noin, sitten tuomari puuttuu sinne. Se niin näyttää, se toinen vetää sen. Mutta miten sitten, jos sun sivupaine on kova? Koska semmoistakin mä huomasin, että kun väänsi jo ihan täysin, niin voiko sä vaan päästää kättäs vähän löysäksi, että sä et vastaa siitä, niin tuomari huomaisi sen? Joo. No silloin, joo. Niin. No siihen ei puutu meillä, muut ei puutu sivupaineeseen. Niin ja jos on se huono ote, niin mä sanon, että nostaa sitä kyynärpäältä ja koukistavaa rannetta ja yrittää ottaa paremmin otteet. Ja sitten jos tuntuu, että tuomari taas antaa jotain varoitusta siitä, niin sitten voi yrittää lopettaa se. Huonosta otteesta ei kannata lähteä. Joo, ei kannata lähteä. Mieluummin ottaa sen varoituksen. Niin. Hakee vaikka väkisin uutta otetta. Ja sitten se tuomari kyllä yleensä, siinä kohtaa se tuomari näkee, että otteahausta ei tule mitään ja se laittaa tuomarin otteen. Koska kyllä se aika äkkiä huomaa sen, että milloin se ote syntyy ja milloin sitä ei synty. Kyllä se näkee, että jos se menee ihan siihen kaivumiseksi, niin ne voi jopa 80 sekunnissa toiset. Kun ne näkee, että ei tästä yhtään mitään, niin laittaa niin tuomari otteen.
Ja sitten sen verran sä nyt tietenkin tiedät, kun sä oot paljon seurannut, niin kauhean iso merkitys on näiden sormien, kuinka pitkälle mahdollisimman pitkälle niitä saa aina saada. Joo, ne mulla on tämmöiset pikkukikkelit, että ei kauhean. Mutta niin pitkälle kun ne vaan saa, niin tänne mahdollisimman pitkälle. Toi sanoi toi Koskinen omalla tavallaan vähän niinku tämmöistä otetta, kun nostasit jotain, että saatais niinku... Mä nyt sillä Jani osaa se hyvin näyttää, mitä se tarkoittikin, mutta... Omalla tavallaan kun ottaisit jostain putkesta kiinni, niinku, että sä ottaisit niinku, enemmänkin tommoista otetta, että se näyttäisi vähän, että sä saisit niinku tänne. Joo. En tiedä pitääkö, millaiseksi se näytti jotenkin tuolla tavalla. En mä muista mitä se näytti näyttää. Sitten toiset tekee sitä, että ne laittaa tätä niinku suurentaa mutta ne on sitten toiset tekee, toiset ei tee. Mutta se on niinku selvä, että ne sormet täytyy olla pitkällä ja hyvin. Se on niinku aina, ne ei saa olla huonosti. Ne kun on huonosti, niin se... Itse suosittelen, jos prässiä haluaa treenata, niin treenata ihan sitä niin tässä pöydässä, ettei yritä sitä ampua liikkeelle. Niin itse suosin sitä, että toinen on prässissä ja sä vaan painat sitä sieltä. Mulla itse vaan olkapäällä antaa heti periksi ja musta tuntuu, että se on vielä tarvitsi treenata sitä. Joo. Ainakin monta kertaa mekin väännetään, niin jos mä kokeilen sitä, niin saman tien lähtee. Joo. Näytetään vähän tämmönen. Näin sitä tässä. Sitten me tehdään sitä, mä teen sitä, mitä siihen tehdään, niin mä suojaan tällä yrittää. Sitten ne taas laittaa vähän otan painetta. Niin kupilla sä suojaat. Joo. Niin ja sitten suoraan taaksepäin. Tänne mä vedän. Niin eli avaat. Joo, yritän tätä avata ja sitten... Joo. Siihen ei ole mitään muuta oikein. Joo. Tää. Se on niinku myrkkyä sille prässaajalle, jos niitä sormia saa niinku vähänkin tästä auki, lähes prässä. Vähänkin, niin se on tässä se. Se on mulla niinku hyvin tässä. Mä pystyn tästä niinku vähän. Mut sitten varmaan sullekin semmonen enemmänkin niin, ei niin voimaa tuottava positio saati, hän joutuu painaa aika paljon. Se on niinku kuluttavampi varmaan prässaajalle kuin sulle. No joo, mä oon tuossa hyvin. Mut sitten lähes prässään uudestaan. Sitten taas jos se lähtee tähän, niin tästä sitä ei enää tehdä. Joo. Tää on semmonen, täältä mä en sitä enää. Millaisia tommosessa, jos sä huomaat, että okei, sä oot häviävään puolelle, jos sä sieltä teet elbow falli, niin kuinka lähellä se saa olla? Tai kuinka ei kauhean aina tyynyä, kyllä ne tuomitteen sen voiton. Jos se on niinku... Se on veteen piirtyviä, mutta jos kuvitellaan, että se on tässä näin. Joo. Kasperi tässä lipsauttaa. Joo. Tai työntää, kyllä ne tuomitteen sen voiton automaattisesti. Joo. Näinkin on hyvä tietää tietenkin kisoissa, että missä kohtaa tekee taktisen virheen ja missä ei. Niin. Ja kyllä melkein, jos se on niin kuin, kuvitellaan, että on täällä aika pitkän kasvu käynyt, niin tässä jos kasvu tekee virheen, melkein kyynelpää virheen. Joo. Koska siitä, jos repäsee tästä käden irti, niin ne kyllä näkee se heti. Niin jos mä tästä... Niin ne näkee heti, että se talteen heti käden läpi. Joo. Ja sitten se joutuu sen vetämään näin, niin ne näkee, että se niin vetää sen pois. Niin ja sitten se mitä kannattaa erityisesti välttää, että jos on täällä näin, niin pitää lipsauttaa sitä, niin älä lipsauta sitä näin, koska... Sinne näkee, että sä työnnät sen käden. Joo. Eli siis se, jos haluaa lipsauttaa sen, niin näin. Ja sitten, ja sitten heti käsi tuolla kun kasvu näyttäisi. Niin kato, tuomari näkee, että se yritti pitää kiinni. Joo, eli se voi sanoa, että sä... Ettei jää tällä. Niin, silloin se näkee, että jos sulla on sormet näin, niin se näkee, että sä yritätkö pitää. Eihän näin voi pitää kiinni. Millainen sitten te väännätte remmi kanssa, niin puristatteko te? Ei. Me ei oikein puristeta missään. Joo. Että rennosti ne otteen alta sitten just ennen starttia se puristus. Koska se ei kuluttaa ihan vitusti kättä. Sulla on ihan tankissa käsi kun sä monta minuuttia jokaisen kanssa puristat, niin
Et se on kiinni, kun mä puristan ja koitan pitää ne kiinni, niin sit mä yhtäkkiä rupean miettimään, että vittu, että mulla oli positio semmonen, että se pysyi siinä, mutta mä puristin vaan niin paljon. Joo, se väsyy se kyllä, se on ihan. Mikä teillä niinku pettää, minkälaista teidän mitä tää on sitten treenata? Jos aletaan jos miettiä niinku teille. No kyllä mä luulen, että me tarvii vaan reenata monipuolisesti varmaan vähän kaikkea. Joo. Et kyllä, mitä mä huomasin siellä, niin mä hävisin startissa aika monen. Joo, siellä oli yksi kaveri, mikä oli selkeästi vahvempi kuin minä. Joo. Kenellä mä väänsin, mä tiesin jo heti, kun mä otin kiinni ja se heittää muista. Et mä hävisin ne startissa pääsääntöisesti ja epämukavaa oloa ja mä en oikein tiedä, mihin kulmaan päin mä lähden. Ja kilpailu. Joo, kokemuspailu. Ihan hyvältä toi teidän treenisysteemi kuulosti, että monen muun seuraan verrattuna itse. Yleisempää on se, että vältetään ihan täysiä kilpaa koko ajan. No, se on yleisempää ja se on päällä. Ei se oikein tämmöiseen alkuinnostukseen sovi, kun mekin tykätään, tai no mä itse olen huomannut, että Jani tulee aika lailla vanavere siellä, että tykkää kanssani vääntää ja jos me haavoitetaan toisemme, niin sitten me yhtäkkiä jompaa kumpaa ei näin 2-3 päivää. Niin Joo, ei se palvele. Siinä ei kerkeä niin kuin, se nopeassa lähdössä, kun täysiä väännetään, niin ei kerkeä niin keskittyä, että mitä siinä tapahtuu. Se lähtee ja sitten se yritetään estää. Ja se, kun lähdetään rauhassa, niin sä pystyt vähän keskittyä, että millä sä tuot sen pois ja millä sä estät sitä menemistä. Joskus tietysti tarvii täysinkin koittaa, mutta pääasiassa semmoista niinku... Joo, se on vähän sovittu. Se on meistä paras. Se on hallitusti täysiä. Joo, se on paras, jos saa sillä lailla tehty. Se on joo. Kyllä me pääsääntöisesti toinen sit sanoo, että mä tuun nyt. Joo. Eikä mä tommosia nopeita lähtöjä ollaan kun vedetty kertaan. Siis me ollaan lähdetty pikkuhiljaa ja... Semmosia ennen kisaa kannattaa, jos tähän tulee sitten muitakin, niin sit keskenään vähän otatte... Me esimerkiksi tehdään nopeita ennen kisaa sanoa, että ei me nyt vältä niinku kilpaa. No. Me sovitaan, että starttaillaan. Toinen pitää ihan vähän vastaan, mutta saa vähän sitä reaktioon se. Niin ja pysäytystä ja... Joo, sitäkin voi kokeilla, mutta enemmän sitten vaan siihen alkureaktioon, että se tulisi sellaiseksi, että kun se tulee ready, go! Se täytyy tulla sieltä niin kuin heti se. Että jos se tulee että ready, go, niin sit se on jo myös se toinen se repässyssä. Mutta mitäs sit, kun mulle esimerkiksi tossakin, kun me käytettiin grippiä, niin musta tuntui heti, että mulla ei mitään asiaa laittaa kuppiin. Joo. Niin kun menen tähän linjaan. Joo. Niin onko se antidootti sit siihen, että jos toinen hukkaa, niin onko se ihan vaan top-rolli, että siitä pääsee pois vai? Niin, jos toinen hukkaa, niin mihin se... Kyllä sä pääsääntöisesti omalla tavallaan vähän tunnet gripistä, mihin toinen on menossa. Joo. Jos mä huomaan, että se käsi on vahvempi, tai kun esimerkiksi hukki ei ole mulla mitenkään sillain niin luontoinen tai vahva, niin jos mä haluan, onko se sitten vastaanko mä vaan omalla vahvuudellani siihen vai? Kyllä. Joo. Ja vähän ottaa ehkä painetta, että hukkailijat ei tykkää paineesta monesti tänne, että se jos se käsi on aika rento, niin hukkaa tykkää, koska siitä se pääsee sen käännäseen sitten helpommin, mutta kyllä hukkaajaa häiritsee, niin kun mä itse tosi paljon hukkailla, mä tiedän, häiritsee, kun siellä on painetta. Se vähän häiritsee. Raisin painetta vai backi? Kaikenlainen paine häiritsee. Raisin paine, sehän täytyy olla niin periaatteessa aina, se on vähän. Mutta kyllä takapaine häiritsee, koska jos ei takapainetta, niin mä odotan vaan, että milloin starttikäski tulee. Silloin mä saan niin vapaasti, lainausmielessä vapaasti käynnistä. Mutta sitten taas kun on takapainetta, niin se on hitaampi. Siinä on niinku, kaikista nopeahan, jos sä pystyt lähteä rennolla käydään, sehän on niinku sairaan nopea. Onko kisoisikin, tuleeko vastaan kavereita, jotka pitää rentoa? Tulee, yleensä koiman pannoon kun tulee, ne tulee ottaa tällainen kiinni. Ne luottaa sen käteen niin paljon, ne tietää, että kun se tulee starttiin. Mihinkä suuntaan se sitten lähtee, voi lähteä tonnekin yhtä hyvin, mutta varsinkin hukkaat voi lähteä rennosti. Yläkautta ottaa, kyllä vähän ottaa ehkä tänne yläpainetta, koska ne lähtee sinne, mutta... Onko tasoero sit maailmalla ja Suomessa isossa? On se. Ja sitten kun meillä on niinku IPA-kisoja, mitä mekin ollaan käyty, niin ne on vielä sitten kesyjät vahvinkisat on sitten kovia. Se ehkä vähän sitten IPA-vahvin, tietääkseni. Niin, kyllä mä jotain tiedän. Ja vahvinkisat on tosi kovia. Se on niinku, me ollaan katsottu näitä MM-miä, niin siis se on karmea se taso, että kyllä jos ajatellaan Suomen tasoa vahvin tasoa, kyllä me ollaan valvoinen päässä.
Meinaatteko, että siellä ei ole kovin piipus? Niin Mitä dopingia meinaa? onhan sitä, mutta on siellä testit, mutta onhan siellä dopingia, mutta on sitä infassakin, että... Niin sä tykkäät alhaalta otteen mäkään. Jos mä lähtisin ylös, mä ottaisin ylemmän otteen. Niin, Mut se on se. Joo, se vähän mulla siis... Niin. Ja tarkoitatko? Jos mä lähtisin niinku ylös, niin mä ottaisin tohon eteen. Joo, kyllä mä sitten kun siellä väännettiin, niin mä hästäsin aika pitkälti. Joo. Niin näin. Joo. Ja mä toin tätä ja näin mä sain pelattua, koska siellä oli moni kyllä semmonen, ketä ei niinku tajunnut, että mitä tehdä, kun mä aloin nousee tällainen. Joo. Et siellä oli pääsääntöisesti vaan aika vahvaa kaverit. Verrattuna niin itseään. Tämä teidän arvokasta, että te saatte monia eri käsiä. Joo, se on. Se tekee hyvää, koska se on aina ihan eri, kun väänät samaa kättä vastaan, sitten kisossa tulee 10. No niin, tiedätkö, että mä yritän edes vähän mennäkään tänne muualta. Kyllä se on tää on se kädenvään aika lailla tärkeä lias. Kyllä se itselle niinku on paras. Jännä, kun mehän ei käytä treenissä mankkua ollenkaan. Jännä, kun... Mankku, mitä? Me käytetään vaan kisossa mankkua. Mikä on mankku? Magnesium. Jaa, magnesium. Joo, kyllä me ollaan käynyt kuivaksi saatana. Joo, eikä me siinäkään, mutta sitten kun ei käytä reeneissä, sit kun saa kisossa laittaa sitä, niin se kehittyy vaan sorjua paremmin, kun joutuu enemmän puristamaan. Sen takia me. Ja sitten me jo yleisellä salilla, että siellä ei oikein voi pöllyttää. Ei mitään. Työstään mennä. Sanoisin, että tossa kohtaa sä yritit vähän niinku hauiksella ehkä nostaa Mä laitoin painoa vaan, se tuntuu ainoa niinku vaihtoehto, että mä lyön paino kyynärpäähän ja yritän niinku. Eli periaatteessa lajiliikkeen, mä olin kyllä ihan auki. Niin joo, se kyllä tunsi, että se ei niinku... Joo. Ei ollut mitään muuta. Joo, sen kyllä tunsi, että siinä oli aika hyvä olla, että tavallaan kun siinä on se veto itsellä ja on se kuppi ja on se näin, niin... Joo, ei siinä ollut mitään sanomaa, kun se huomasi, mutta yritit ulkoisesti vaan jokin. Niin joo. Se